Morjesta, makuvejärjestelmä täällä. Ollaan testattu woppereita eri puolella maailmaa, muutamassa lokaatiossa. Mikä on sitten seuraava looginen testaukseen? X-Vine, McDonald's ja Big Mac. Testataan ne nyt muutamassa lokaatiossa. Nyt ollaan tällä hetkellä Thaimaassa, eli Thaimaa Big Mac-testiin nyt ja heti. Kiitos. Paljon se maksaa? Onko se hyvää? Big Mac Thaimaa, pelkkä burgeri testissä, hintaa 4 €. Eli tähän halvempi kuin se mumpa esimerkiksi. Whopper burgeri, mitä olisi jo aiemmalla videolla. Tai Thaimaa ja Whopperin burgeri, mitä aiemmalla videolla. Mutta Whopperi oli Thaimaassa 5 € ja mumpaissa 4,5 €. Toki on pienempi kuin Whopperi. No, 2 pihviä, niin kuin Big Mackin kuuluu. Päällä ei mitään sörsseleitä. Alla on suolakurkkusalaatti ja majoneesi. Toinen pihvi ja juusto siellä alla. Ja vähän majoneesi. On viimeksi syönyt Big Mackiä Sveitsissä. Taitaa olla sitäkin videoa, missä otin maailman kallein Big Mackki. Musta oli ihan hyvä silloin. Vielä pitkä aikaa syönyt. Miltä se nyt maistuu? Musta on aika ihan normaali Big Mackin kokoinen, koska ihan standardit on aina tämän kokoiseen. Tiedä, luulisin, että ketjussa on säännöt, mutta onko maku sama joka puolella? En tiedä, tekeekö muisti Tepponen, mutta musta se Veitsin Big Mac oli paljon mehukkaampi kuin Bangkokin Big Mac. Joten laittaa varmaan se Veitsin video tähän seuraavaksi jatkoksi. Ja nähdään sitten jatkossa, miten nämä muut Big Macit suhtautuu siihen Veitsiin. Ehkä johtuuhan siitä vaan, että ensimmäinen haukalle tullut kaikki on sörssyleitä. Yksi tosi haku otti vähän isomman hyödyllistä majoneesiin, pihviin. Ei tämä huono. 4 €, ei paha hintainen. Lähdetään kattoon, mitä maksaa Big Macit muissa maissa, muissa kaupungeissa, onko ne saman makuisia. Katsotaan aika se Veitsi tähän kuitenkin ja sen jälkeen lähdetään jatkaa johonkin toiseen maahan, X-Vine. Hinta 6,80, siis pelkästään Big Mac 6,80 €, ja ainakin mun mielestä oli heinäkuussa listattu maailman kalleimmaksi Big Maciksi. En tiedä, onko nyt valuuttakurssi vielä vaihtunut, että onko se edelleenkin samanlainen maailman kallein Big Mac. Tähän näyttää ihan normaalilta Big Mac, eikö vain? Aukastaa vähän tätä. En tiedä mitä täällä on ihmeellistä tai tehdäänkö se tekee näin kalliiksi. Mitähän en muista, että me ollaan Veitsissä ja täällähän on kaikki kalliimpaa. Ei. Löytyy joskus kalliimpi maakin, mikä on Suomi. Se on aika ihmeellistä. Otetaan maistaa. Mun odotusta on maistu ihan normi Big Macille. Tuttu ja turvallinen maku sieltä tulee. Mikä tässä tekee niin kalliin? Ilmeisesti Sveitsi. Tää on hyvä. Ja hyvä. Jos ei muuta, nyt ainakin voin sanoa, on tullut syötyä maailman kalleimman Big Macin. Maku hyvä, hinta kallis. Uusi maa ja uusi Big Mac. Tällä hetkellä ollaan yllättäen Ruotsissa ja Tukholmassa. Täältä löytyy Big Mac ja hinta 45 €, mikä tekee noin 4,10 €, 4,20 €. Musta tämä on yllättävän edullinen. Olisi ottanut tämä maksaa yli 506 € vähintään. Mutta katsotaan, minkälaista on Big Mac Ruotsissa. Tekeekö ne senkin paremmin kuin kaikki muu? Rakenne on ihan samanlainen. On sämpynä, sitten yksi pieni pihvi, salatti, kurkkuu. Sitten on toinen pihvi ja juusto alla. Maistuuko McDonald'sin Big Mac erilaiselta Thaimaassa, Sveitsissä, Ruotsissa ja jossakin muussa maassa? Mun mielestä tämä Big Mac on hyvin samanlainen, mitä Sveitsissä oli Big Mac. Ehkä pikkusen eroa sen Thaimaan. En tiedä kyllä. Ei muista ihan kaikkea. Siitä on koskaan aika, kun Thaima on kuvattu. Hyvin samanlaisia, hyvä sama maku. Ja ainakin tällä hetkellä tuntuu, että nämä maistuu kaikkialla samanlaiselta. Ei paha makusta ollenkaan. Näin välipalaksi. Totta kai jos haluat jotakin parempaa, niin sitten mitäs oikea ravintola. Mutta musta hinta 4,15 € on todellakaan paha homma. Big Macin testissä maa on vaihtunut, niin kuin varmaan on huomattu, kun on pipo päässä, niin ollaan tultu vähän kylmempää kuin aiemmissa paikoissa. Eli nyt ollaan Suomessa, itse asiassa Porvoossa. Jos muistan oikein, niin siellä soi musiikki siellä ravintolassa, niin ei pysty varmaan siellä kuvaamaan, niin tehdään sillä, että kuvataan se burgeri siellä ja syyä ja arvostellaan sitä jälkikäteen, että miltä se maistuu. Big Mac hinta 5,65 €, mikä on edullisempaa kuin Sveitsissä, mutta kalliimpaa kuin Thaimaassa ja Ruotsissa. Maku on mun mielestä aika samanlainen, mitä siellä Ruotsissa oli. Olisikohan tuossa Big Macissa vaihtunut joku sämpylä täällä Pohjoismaissa? Thaimaasta mä en enää muista, minkälainen sämpylä. Mun mielestä oli se perinteinen. Ja Sveitsin sämpylästä ei nyt kyllä muista äkkiseltään, minkälainen se oli. Joka tapauksessa mulla on semmoinen tunto, että tässä Suomen Big Macissa oli enemmän kastiketta siinä, kun se ei ollut ehkä niin kuiva oloinen, mitä se oli siellä Ruotsissa tai siellä Thaimaassa. Thank you.
Big Macin maistelussa Vietnam kaupunki Ho Chi Minh City. Hintaa 3 euroa Big Macille. Mä veikkaan, että tää oli tää reissun halvin Big Mac. Mun mielestä Taimassakin oli enemmän, Ruotsissa oli enemmän, totta kai Suomessa oli enemmän, Veitsistä puhumattakaan. Lähdetään katsoa, miltä tuo maistuu täällä, minkä näköinen se on. Maistuuko se vaikka samanlaiselta, mitä se maistui silloin Suomessa. Näitä videoita tehdään vähän eri aikaan, että rehellisesti sanottuna täytyy sanoa, että mä aloin ihan unohtaa, että miltä se maistui missäkin maassa. Sitten näitä Big Mackiä on tullut syötyä eri maissa, niin Mäkelä ymmärtää sillä, että tämä sämpylä on ollut joissakin maissa erilainen. Olisiko ollut Ruotsissa ja Suomessa erilainen sämpylä, täällä on erilainen. En kyllä muista, minkälainen se oli Taimaassa. Pihvi on siellä, suola kurkkuu, ei mitään kastikkeita välissä, vähän sipulihakkelusta. Toinen pihvi, siellä on sitten salattia ja olisiko siellä jotakin majoneesi. Tää vaikuttaa vähän kuivalta, jos tää näin on. Eikö Big Macissa yleensä joku kastike tuossa välissä on? En tiedä, ei tuo mitään vielä. Ei tää maistu mitenkään kuivalta. Ja kyllä täältä taas tulee se, että tää on Big Macin makuinen. Jos laitettais silmät kiinni, niin todennäköisesti tietäisi, että on sen Big Mac. Uskon, että tietäisi. Tää on ihan hyvä. Varsinkin 3 euroa hampurilaiseksi maistuu oikein hyvälle. Kiitos sua jo tällä kertaa. Nyt siitä, kun oot kattonut näitä videoita, laita peukkuja ylöspäin tai alaspäin. Kanavankin totta kai saa ottaa tilauksia.